Ja tervetuloa Roitsvoksiin, tänään meillä mättökalenterissa vuorossa semmonen uskomattoman kokoinen kebab-annos. Tehdään omaa tekemää kebabia ja sitten ristikkoperunoita ja vähän ranskalaisia ja muuta lisukkeita. Tämän näköistä raaka-aineksi. Kunnon naudan jauhelihaa 1,2 kiloa, sitten ranskalaisia, barbecue ristikkoperunoita, granapanado, tuommoinen italialainen vahva juusto, aromisuola, juustokumina ja muutama muukin mauste siitä. Sitten salsadippi, kurkkusalaatti, savuaromi, aurajuusto, paprikamajoneesi, valkosipuli, aioli ja ketsuppi. Semmoiset tuli raaka-ainekset ja kebabin teossa tosiaan menee noin 4 tuntia, joten heitetään ristikkoperunat ja ranskalaiset vielä takaisin pakkaseen ja eiköhän ruveta hommi. Ekan otetaan kippo ja kippo jauhelihat. Sitten aromisuolaa 50 grammaa. Siinä ihan hyvä. Jauhettua musta pippuria. Sipulijauhetta. Sitten savustettua paprikajauhetta. Sitten valkosipulijauhetta. Sitten juustokuminaa, eli jeeraa. Sellainen pari teelusikallista, en ihan hirveästi. Siinä. Sitten vähän tulisuutta tämmöisellä grillaus chili mausteella. Tää on yllättävän tulinen mauste, niin en laita ihan hirveän paljon. Siinä on varmaan ihan hyvä. Sitten jos haluaa, niin tässä vaiheessa kannattaa laittaa perunajauhoa, niin se pysyy tiiviimpänä semmoisena pötkönä sitten, ettei se on semmonen mureketyylinen. Mut mä en nyt käytä sitä ollenkaan, katsotaan mitä tulee ilman perunajauhoja. Sitten vetää hanskat käpälää. Kaikki mausteet tosi hyvin sekaisin. Sitten sitä savun makua siihen kebabiin tämmöisellä poppamiehen hikori liquid smoke savuaromilla. Yritetään saada mahdollisimman vahvasti sitä savun makua, niin laitetaan nyt silleen reippaasti. Siinä on varmaan aika kova jo. Nyt pitäisi olla savun maku kebabissa. Jep. Sitten sotketaan sinne sekaan se. On kyllä erittäin savuinen tuoksu. Hyvä homma. Savu kebab. Oh my god. Jos epäilyttää, ettei ole tarpeeksi sekaisin, niin voi tämmöisellä koneella testata vielä. Joo, kyllä mä sanoisin, että ihan jees on jo. Siinä meillä on valmis kebab-massa. Sitten otetaan folio. Siinä meillä on folio. Sitten heitetään tämä massa tähän foliolle. Siinä jää kaikki ylimääräinen rasva. Sitten muotoillaan siitä semmonen kebabipötkö. Noin, tällä kertaa mä tein vähän tämmösen pitemmän ja ohuemman, koska meillä ei ole nyt kun 4 tuntia aikaa, niin toivotaan, että se kerkee joka puolta kypsyä tarpeeksi. Heitetään kiinni. Se on siinä, sen tiiviimmäksi ei kyllä meikäläisen taidolla tai mennä en. Siinä meillä kebabbi. Uuniin keskitasoja 100 astetta. Niin kuin näkyy, niin mulla on jo 100 astetta tämä, niin voidaan heittää suoraan tuonne sisälle. Pohjalle laitetaan tämmönen pelti. Sitten tähän kebabbiin toki tää muutama reikä. Niin että rasva ja ilma pääsee pihalle. Se on ihan hyvä. Sitten vaan tohon ritilälle. Sitten vaan uuni ja odotellaan 4 tuntia. No niin, nyt rupeaa olemaan 4 tuntia täynnä, otetaanpas pihalle. Se on just otettu uunista, joten se nousee vielä tästä, kun se tässä vähän aikaa on. Joten se on hyvin lähellä 80, joten nyt se on mun mielestä erittäin hyvä. Vielä nyt voisi pitää sen 5 astetta enemmän, mutta ei nyt välttämättä tarvi. Antaa vetäytyä, ruvetaan tekemään muita hommia. Otetaan pelti ja leivin paperi. Heitetään ristikkoperunoita sekä ranskalaisia. Levitellään pellille. Sitten revitään aurajuusto tähän päälle. Jos ette tykkää aurasta, niin käyttäkää fetaa. Siinä meillä on aurajuusto päällä. Uuniin 225 ja voi heittää jo saman tien tuonne kyytiin. Antaa palaa uunissa sen aikaa, että aurajuusto vähän sulaa. Tämä on nyt jonkun aikaa vetäytynyt. Voitaisiin katsoa, että minkä näköinen kebabbi siellä on sisällä. Oh yeah, oi että mikä tuoksu. Nice. Oh my god. Yes. Mä haluan semmoista suht paksua siivaletta. Kokeillaan halkaista ensin puoliksi ja katsotaan onko kypsä. On muuten tiukka. Nyt on muuten tiukka. Vähän on tommonen murekemainen, kun ei ole vielä vetäytynyt, mutta meidän on pakko tehdä semmosia siivuja tästä. Harmi. Pysyy kuitenkin kasas. Maistetaan, onko tässä sellainen savumainen maku.
Tän kyllä oikeesti kansi santaa vetäytyy, mutta nyt on aikataulu kiire, ei pysty. On hyvä, mutta vielä enemmän olisi saanut olla sitä savua. Ihan pieni savu, mutta ei mitenkään mullistuttava. Sekään myöskään laittanut oikeeta suolaa, mutta onhan tää nyt oikeesti niinku... Ai juma. Ootellas täällä sankarit. Käytin puolikkaan pötkön, tuli ton verran kebappia, elikkä semmonen 600 grammaa varmaan, kun siitä on rasvat valunut, niin semmonen setti. En viittinyt tuhlata, koska kerran tää on vähän tämmöstä murenevaa, niin nyt en viittinyt pistää palauksia. Antakaa vetäytyä, tää on vielä aika kuuma, niin jää kaapissa 12 tuntia sitten, kun tää on vähän viilentynyt, niin sen jälkeen pakkasee vasta. Kun suoraan käyttää, tulee tän näköistä, en suosittele, käyttäkää enemmän aikaa. Aura just rupee sulaamaan. Mut siis on tosi hyvää kebappia, vähän tämmöstä paksumpaa settiä. Siellä on oltu 20 minuuttia, otetaan pihalle. Sitten vähän suolaa. Otetaan lautaselle. Siihen päälle tätä voimakkaammakusti juustoa vähän raastetaan. Sitten päälle kebabit. Sitten mä heitän salsa dipiin tähän päälle, koska löytyy tämmönen jämäpurkki. Voi laittaa myös turkkilaista jogurttia ja sitten vaikka jotain kebab-soosia tähän itse sellaista punaista, mutta mä käytän tän nyt pois. Sitten vähän ketsuppia. Enemmänkin tänne ranskalaista ympärille. Sitten paprikamajo. Sitten vielä valkosipuli aioli majoneesi. Sitten heitän vielä kurkkusalattia tuonne kylkeen vähän. Siinä billionaire kebab. Kattokaa nyt minkä näköinen, huhhuh. No niin, ja siinäpä sitä meillä on oma tekemään tuommoista savukebappia ja sitten ristikkoperunat ja ranskikset kylkeen ja muut lisukkeet. Ja täytyy kyllä sanoa, että tästä voisin maksaa jopa 15 euroa, josta saisin tämmöisen tilata jostain. Eiköhän maista miltä maistuu. Harmittaa vähän toi kebabin koostumus. Mulla on aikaisempia videoita, kattokaa, kirjoittakaa kebab-ohje, niin sieltä löytyy. Nyt on kebabia ja kaikkea. Omaa tekemällä kebabilla. Nyt muuten lähtee tommonen ihan hullu aurajuusto tossa. Siis tää on ihan hullu hyvää. Siis teidän pitää ehdottomasti tehdä tätä omaa tekemällä kebabilla. Eihän tässä on niinku mitään järkeä. Tää on ihan sairas. Ihan pikkusen tosta. Kokeilkaapa tätä. Oi et, kokeilkaapa tätä heittämällä 5/5. Nyt oli kyllä kova. Omaa tekemä kebab, ehdottomasti peukalo. No niin, ja näin tehtiin omaa tekemään tämmönen jäätävän kokoinen kebappiannos. Ja täytyy kyllä sanoa, että on toimiva. Kebappi oli törkeen hyvän makuinen. Pikkasen enemmän ois saanut olla sitä savun makua. Enkä laittanut nyt suolaa ollenkaan kebappiin, paitsi aromatti. Hemmetin hyvä setti. Ei nyt ihan hirveän kalliskaan, jos ostatte -60 jauhelihoja niin kuin meikäläinen. Erittäin toimiva. Veikkaan, että tosta saisi 2 ihmistä syötyä, jopa 3 itsensä aika täyteen. 23. luukku, päivät käy vähi, huomenna viimeinen luukku. Nyt en kyllä yhtään tiedä, että mitä on tuossa. Mulla ei vieläkään minkäännäköistä hajua ja huomenna pitäisi olla tekemässä. No, eikä tässä. Antakaa kebabin vetäytyä, koostumus varmasti parempi, kun nyt tuli kerrankin tommonen murekemainen. Tossa näette nyt semmoisen murekemaisuuden. Jos ette anna sen vetäytyä, niin siinä käy noin. Mutta itellä tosiaan ei ollut aikaa. Veikkaan, että myöhemmin kun näette ton saman kebabin videolla, niin tulee semmoista erittäin tiivistä ja tasasta samasta pötköstä, mutta jos suoraan ottaa, niin tulee tommoista höttöä. Tai en tiedä, kenen mielestä tää on höttöä, kun heitä nyt silleen ihan helposti kuitenkaan niinku repeekki. Leikkauspinta vaan jää tämmöiseksi röpeilöiseksi. Muuten aika tiivistähän se on. Tosi tiiviksi saa semmoisella oikein kunnon koneella, jos on yleiskone, mutta itse tykkään käsillä veivata. Tulee ihan hyvin. Ihan muutama aste myös jäi puuttumaan lämpötilastakin, että sekin voi ehkä vaikuttaa hieman asiaa. Pitäkää sinne 80 asteeseen, sammuttakaa uuni ja jättäkää se sinne uuniin. Ja sen jälkeen pitkä vetäytyminen ja jääkaapissa ehkä yö yli ja sitten pakkaseen, niin tulee erittäin hyvä kebappi. Harmittaa se savu, mä olisin halunnut savun makua siihen.
No, nyt se on testattu ensi kerralla. Pistetään puoli pulloa sit savuhikoria sinne ja katsotaan sitten, että maistuuko. Mutta tämmönen luhtuu tällä kertaa. Pistäpä tykkäystä ja kanavatilaukseen ja Roitsuvoksi kiittelee ja kuittelee näihin kuvia näihin tunnelmiin.